Ja nyt palaamme vielä hetkeksi tuonne miesten kävelyreitin varteen. Toimituksemme kutsui 2 taiteilijaa seuraamaan tuota uuvuttavaa ihmisrääkkiä. Toimittajamme Kari Pyrhönen pohti Elmon luojan, kirjailija Juhani Peltosen sekä muusikko Emma Nummisen kanssa kysymystä, mitä järkeä urheilussa oikeastaan on. Ja taiteilijoilta muuten löytyi yllättävän paljon ymmärtämystä urheiluun. Aika valtava tuo nopeus on todella. Että meikäläinen melkein tarvitsisi polkupyörän ja pysyä sen rinnalla. Oletko sä kokeillut koskaan tätä kävelytekniikkaa tai siis niin jäljitellä? Silloin jäljiteltiin tosiaan vuonna 1952. Kaikki käveli jonkin aikaa. Jos kaikki helsinkiläiset alkaisi kävellä yhtäkkiä tällä tavalla. Mutta siis samanlaisia sääntöjä on esimerkiksi ravikilpailussa. Ei hevonen saa laukata, silloin menee ravaus pilalle. Tämä on ilmeisesti ihmisravia. Kuulin tässä juuri selostajalta sellaisen tiedon, että Kononen on oksentanut tuolla reitin varrella. Kuulostaa traagiselta. Jos ihminen alkaa oksennella tuommoisessa rääkissä, niin asiat eivät ole silloin kunnossa. Eikö tämä kuulu niin kuin ihmisen luonteeseen, että sen on ylitettävä tehtävä jotain huippusuoritus? Sitä nimenomaan ajattelin, että siis kyllä me tavallisetkin ihmiset aina silloin tällöin haluamme näyttää itsellemme ja muille, että pystymme johonkin äärimmäiseen suoritukseen, nimenomaan äärimmäiseen fyysiseen suoritukseen. Sitä tunnutaan arvostavan vielä enemmän kuin äärimmäistä henkistä suoritusta. Se on kumma juttu. Sen perusteella, jonka olen saanut haastatteluita, hän on erittäin sympaattinen ihminen ja minä annan juon. Eiköhän nyt oteta Konoselle voitaisiin malja. hänen pisteilleen juoda pieni malja. Sille uhrautuvaisuudelle. Kyllä. Kononen on kyllä semmoinen ajattelija ja pohdiskelija. Ehkä jonkinlainen älykkökin, mutta tuntuu, että suomalaiset ei kyllä oikein semmoista urheilusta noinkin kuin kansanjoukoissa pidä. Että enemmän tämmöinen Juha Mieto, Seppo Räty, Jurrikka. Joo, mä luulen, että suomalaiset rakastaa kerta kaikkiaan semmoista rädyn lausuntoa, että kysytään, että mitä mieltä olet oopperasta. Hyi paska, vai mitä hän sanoo? Haluaisin mielelläni yhdistää taiteen ja urheilun sillä tavalla, että kun tuolla stadionilla on meneillään 10 000 metrin juoksukilpailu, niin samalla radion tai kaupungin sinfoniaorkesteri soittaisi Sibeliusta, niin siinä saisi taide ja urheilu yhtyä hedelmällisellä tavalla. Loistava idea. Harmittaa tietysti, koska suomalaisille ei kelpaa komitalli. Että pistesijä, niin kuin mä jossain vaiheessa jo totesin, on melkein sama, että onko 43. vai? Emme saaneet nyt sitä me olemme niin hyvää elämystä, jota me suomalaiset kaipaamme. Tämä on se urheilun erittäin positiivinen anti. Siinä se annetaan yhtä hyvin köyhälle kuin rikkaallekin. Ja on hyväksi Suomen kansalle, että silloin tällöin tulee jokin mitalli jostakin mystisestä lajista. Ja jos kulttuurikokemuksia haluaa lisää, niin huomenna